saavun vanhaan rantakylän katsomoon. Se ennen puolta päivää avautukoon. Päivä oli ehkä liian lämmin, keman ääni laulaa lempeämmin. Sen kuiske vain on minun seuranain. Katson autiota rantakylää, ajatuksissani kaikki muut jyrää. Täällä minä Riverpoolin kanssa olla saan, kahden vaan. Katson autiota rantakylää, multa halvimmat se makkarat pyytää. Kesäpäivän jolloin sain mä olla äänekkäin. Nyt saavun tänne yksin istumaan. Näin aikaisin ei liiku muitakaan. Tämä matka ei ole ensimmäinen, jolla olen aivan yksinäinen. Nyt kenttä vain on kaunis seuranain. Tervetuloa katsomaan SC Riverpool Vaajakoski-ottelua keskiviikkona 20. päivä kesäkuuta kello 19 Rantakylän nurmi.